No niin. Hei taas tälleen pitkästä aikaa tällä videoidenkin puolella ja tosiaan mä ajattelin tehdä nyt tämmöisen pitkän videon sen kunniaksi, koska mun kanava tosiaan täyttää nyt 2 vuotta. Eli mä oon 2 vuotta tehnyt näitä videoita tänne YouTubeen nyt. Ensimmäisen videon mä tein tosiaan tossa 16. marraskuuta vuonna 2023. Shorts-videon YouTubeen, tutoriaali kuinka piirtää hiukset. Ihan ensimmäinen video tällä kanavalla oli tosiaan se, ja siitä mä sitten lähdin jatkamaan. Ja eniten videoita mä tein silloin, kun vuonna 2023 tuossa joulukuun lopulla. Silloin tuli paljon videoita tänne, kun joululomalla oli aikaa ja muutenkin, mutta nyt tänä vuonna mä sen ensimmäisen vuoden oon tehnyt. Tein silloin aktiivisesti tosi paljon näitä videoita, mutta nyt vuonna 2025 niin ei ole hirveästi nyt tullut videoita. Mä oon nyt tässä pari viikkoa sitten laittanut noin kerran viikossa shorts-videota, mutta en muuten silleen hirveästi pistänyt videoita, että oli tarkoituksena tehdä enemmän ja silleen, mutta toistaiseksi pysyn siinä tahdissa, että tulee shorts-videoita noin kerran viikossa ja en tiedä tuleeko pitkiä videoita tänä vuonna sen enempää tämän lisäksi. Saattaa tulla jotain, mutta hyvin satunnaisesti näitä pitkiä, mutta sitten ajattelin, että vuoden 2026 niin silloin voisin aloittaa tekemään näitä pitkiäkin videoita vähän useammin sitten. Ehkä kerran kuussa, ehkä harvemmin. En ole vielä ihan varma siitä, mutta selviää sitten varmaan siellä 2026 ensimmäisessä tämmöisessä pitkässä videossa. Ja joo, niin siinä se tulevista videoista, että tänä vuonna tosiaan mä oon tehnyt tänne YouTube-kanavalle nyt aina semmoisen joulukalenterin, mutta tänä vuonna semmoista ei ole tulossa. Mutta jotain jouluteemaisia videoita kyllä. Ajattelin laittaa jotain shorts-videoita, missä jotain piirtelen sitten, koska on noita koulujuttuja nyt tullut enemmän ja muutenkin harrastuksia ja paljon muuta tekemistä, niin en ole sitä nyt valmistellut tässä aiemmin, niin en joka päivä ehdi videota kuvaamaan. Mutta kyllä mä nyt jotain tänne siltä laitan jouluunkin liittyen. Joo, piirustuksia mä nyt tänne teen. On kuvispainotteisella luokallakin tällä hetkellä, että se on edelleen semmonen juttu täällä kanavalla. Ja ei kai siinä sitten 2 vuotta tosiaan on tehnyt näitä videoita ja nyt aion kyllä ensi vuonna tehdä niitä vähän useammin mitä tänä vuonna, että aion taas palata siihen hyvään tahtiin. Ja uusia välineitäkin aion tehdä, niin voin tehdä vähän erilaisia videoita tai hankkia uusia välineitä. Niin. Ja nyt tää video, mikä tässä pyörii, tää Gepard 2V, niin siinä on vähän uudenlaista tuommoista tyyliä, mitä mä oon nyt tässä lähiaikoina kokeillut tehdä ja toteuttaa, niin noilla tusseilla ei ole hirveän monta väriä tossa nyt laitettu, kun mulla on osa noista tusseista vähän kuivunut ja näin, mutta kyllä tosta ihan hyväkin saatiin siellä. Väritys loppuu, mutta muista tykätä videosta ja laittaa tää kanava tilaukseen, niin mä pystyn jatkossakin tehdä tämmösiä videoita lisää ja käyttää aikaa näihin tuossa kuvankin tekemisessä, mikä tässä kohta loppuu toi värityskin, niin meni oikeasti yllättävän paljon aikaa tehdä noilla tusseilla ja silleen. Niin. Ja muista käydä katsomassa nämä mun videot, mitä on aiemmin tullut tänne kanavalle, jos et ole vielä ehtinyt. Tässä marraskuussakin on tullut tosiaan niitä pari shorts-videota, niin käy ihmeessä katsomassa ne, niin me nähdään sitten ensi videossa ja se on heippa!